Mä voin kääntää Heikin puolesta. Sä voit jatkaa, kato nyt, kun se käy. Ai jaa. Aina sä oot noin avulla ja sit mä vähän ihmeen. Okei. Hetkinen, tohon mut. Kato, sori, kello on 5, niin Elikkä siis toi on 3. Suhara. Ai jaha. Haluatko sä kortin? Mulla on onneksi. Okay. Mulla on onneksi kortti. Mikä numero on niinku jokeri? Hei. Heikki, toisen tuomitseminen on ihan sama asia kuin itsensä tuomitseminen. No, mutta ei se peliä... Sä oot tuominut itses tyhmäksi niin tuolla perusteella. Siis, onko se nyt niinku kaikki vastaan yksi? Ihminen, joka tuomitsee itseänsä, niin haluaa projisoida sen itsensä ulkopuolelle, koska se ei kestä itse kohdata sitä omaa tuomitsemistansa. Niin, että voidaanko me jatkaa tätä peliä nyt niin, että Mona laittaa sen kortin sinne pöytään? Joo. Pöytään. Kato, kun sille loppujen lopuksi on mitään väliä, että kuinka paljon ne on yhteensä sun kädessä, vaan sillä, että minkä kortin sä laitat seuraavaksi tähän peliin. Ei aikuisen ihmisen tarvitse selittää noin yksin. Kyllä pitää osata toi. Nyt mä menen ihan sekaisin. Mä en pysty yhtään organisoimaan No siis tätä se on, peliä kun täällä on nyt. tää tuomitseva ilmapiiri nyt, Heikki. Mä en ymmärrä, Nyt minkä takia se menee mun. Tää ihan normaalisti... Monalta anteeksi. Mona ei pysty pelaamaan. Ei tarvitse, ei auta enää. Enää ei auta. mut siis... Enää ei auta, vaikka pyytelis Niin, mitenkään joo. anteeksi. Siis- Minä laitan. sieltä anteeksi! No niin. Ihan Toinen. oikeasti siis vastoinkäymisethän on hirveän hyvä asia, ihan niin kuin elämässäkin. Koska niiden avulla voi voittaa itseänsä. Ja Mona kokee tämän nyt vastoinkäymisenä, mutta jos Heikki pyytää anteeksi, niin sitten Ei tarvitse, ei auta enää. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Ei auta. Ei auta. No sit me voidaan tehdä silleen, että me jatketaan ilman Monaa. En jatka, Joo. eikä kun en aloita, enkä suostu. Älä, toi nauraa mulle koko ajan. Hei, ihan oikeastaan todella hermostuttavaa. Koska täällä on kaikki siis- niinku, täällä on pöydällä kaikki ihan vinksin vonksin. Kortit on ihan miten huvittaa. Yksi vaan puhuu ja Heikki on tollanen. Ja toi, älä viitti koko ajan nauraa. Se on ihan hirveän hermostuttavaa. Mulla on kuitenkin ihan hyvät kortit, niin minä pelaan nytten näillä korteilla. Sä et saisi Ihan sanoa, elämäni mitä loppuun asti. kortteja Niin. sulla Niin. on. Ja minua ei yhtään paineta nyt. Katsotaan. Eikä tää oli Ei sua kukaan painaiskaan. Tää on Kerrottu hirveän- taas, mitä kortteja Tää sulla on on siellä. hirveän hyvää ja tää on Ätäksä hirveän sen? tervettä. Tästä tulee niinku kaikkea tämmöstä niinku totuudellista niinku esille. Niin kuin ton puute. Mä en osallistu tämmöiseen. Kato, kenellä oli toi 4, niin nyt ei ole enää sitten sitä. No, Mä en ole enää Oliko tässä. Heikki sulla Hei. 4? Mä en Hei, kun mun ole vuoro. enää tässä. mutta ei se mitään. Kyllä se mitään. Onko tässä nyt joku kostomieli? Kenen vuoro on nyt? Mun. Kuka seuraa peliä? Siis ottakaa esimerkkiä Monasta. Mona kysyy puheenvuoroa. Mona ei vaan niinku huuda sekaan. Että tässä niinku tavallaan päästään tähän eläimen ja ihmisen niinku väliseen eroon. Halusin vaan sanoa niin kuin sitä, että Kuka seuraa tätä peliä? Marko, kuunnellaan kaikki Monaa. niin, mä halusin vaan sanoa, että tässä me nyt nähtiin, että jos asioita ei pidetä järjestyksessä, niin mitä tässä tapahtuu? Kukaan ei voi tietää, kuka on milloinkin vuorossa. Mun mielestä me ollaan menty tässä kyllä ihan järjestyksessä. No minkä takia Heikellä on vaan 1 kortti? Ehkä mä oon vähän parempi pelaaja. Jossain tää on mennyt nyt väärin. Opettaja, saanko puheenvuoron?
Sä. No niin. Sä laitoit ton 3. Niin onko se, kerro, onko se joku kosto mulle? Onko sulla 4? Onko sulla toi 4 tuolla? Sä tulet No niin, nyt nukkumaan. No mut hei, kiitos kaikille. Siis ihan mielettömästi oli siis todella hyvä ilta ja mieletöntä avoimuutta ja edistystä. Ja hei, muistakaa kaikki ottaa iltalääkkeet ja nähdään ensi keskiviikkona sit kello 18, kun se oli. Ja se on ihan mieletön ilta. Ihan siis tajutonta. Tää koskee sinuakin. Nyt iltalääkkeelle ja nukkumaan. Onks pakko? Kyllä.